Tervepä terve Esafiksista, morjesta. Ja nyt hei, tää on Oodi sähköautoille. Ei jumalauta, ei oo totta. No okei, mutta mun täytyy alkuun sanoa se, että mulla on ollut 4 Porschea tässä niin kuin elämäni aikana. Siellä on ollut 3 911 ja sitten Boxsteria. Sitten on ollut Mersuja, Pemaria, Mersusta C-mallista ihan sinne S-sarjan AMG-versioon, missä oli niin kuin presidentilliset jouset ja systeemit ja muuta semmoista. Elikkä tää Oodi sähköautoille, niin tässä nyt puhutaan oikeasti semmosista niin kuin asioista, että mikä nyt autoilussa yleensä on aika tärkeää, eli pääset paikasta A paikkaan B, mikä on mun mielestä yksi tärkein ominaisuus. Jollekin se ei ole, koska sitten otetaan hinuri mukaan ja ynnä muuta, mutta sitten niin kuin seuraava on semmoinen niin kuin turvallisuusasia, eli että itsekin on ajanut muutaman kolarin ja viimeksi sitten tommosen peurakolarin ja on ihan hyvä asia, että auto on turvallinen, että ei nyt sillä niin kuin menetä henkensä välttämättä sitten. Ja tietenkin tämä niin kuin kustannustehokkuus on yksi juttu, mutta tietenkin vanhana autoalan harrastajana niin voin sanoa, niin sitten kun on harrastaja-auto, niin kustannuksia ei tietenkään mietitä. Sehän on tyhmää. Mitä hemmetti, jos sulla on mukava harrastus ja niin sehän on mahtavaa tietenkin. Ja voin sanoa se, että kyllä tämän niin kuin S-sarjalaisen Mersun tuplaturbo V8 hörinä, mikä sieltä putkesta tuli ulos, niin ja suorituskyky oli kyllä mahtavaa. Suoraan sanoen hemmetin mahtavaa. Mutta tietenkin tähän historiaan, kun mennään sitten vielä, että mitkä on ollut ne niin kuin parhaimmat laitteet, millä niin kuin on saanut niin sanotusti ilon irti elämästä. Ja mitkä on ollut luotettavia, mitkä on vienyt aina paikasta A paikkaan B. Niin mä luettelen ne nytten. Olkaa tarkkana. Heti ensimmäinen niinku yllättää todella paljon. Se on niinku semmonen, että yleisesti niinku nämä amerikkalaiset vehkeet ja raudat niin ei välttämättä niinku aina vakuuta niinku meitä eurooppalaisia, mutta GMC Starcraft V8 EFI-koneella, niin se yllätti minut täysin. Se oli joskus 90-luvun alkupuolta ja silloin sain tämän laitteen, niin olisiko sillä ajettu ehkä jotain 30 tonnia tai 40 tonnia ja sillä ajoin varmaan se 50 tonnia tai jotain sitä luokkaa. En nyt ole varma siitä. Mutta se laite yllätti. Odotukset oli semmoset, että ei jumakauta, että saa nähdä miten käy. Mutta auto oli loistava. Sillä oli jumalattoman mukavaa ja siis sisätilat oli ihan älyttömän hienot, siis törkeen hienot. Ja sitten mietti sitä niinku tammisisustaa ja muuta semmoista, niin kyllä sitä niinku on haikeet muistot oikein siitä autosta. Ainoa mitä tarvii vaihtaa sen koko 50 tonnin, 60 tonnin mitä lien, niin aikana oli muutama poltin ja sillä siisti ja aina tietysti meni katsastuksesta läpi, mutta se oli aika melko uusi laite. No, mikä seuraava muisto oli sitten Porsche 911. Se oli kyllä
käsittämättömän makea laite. Siis siinä niinku on oikeesti oli sitä niinku, mitä niinku autoharrastaja tarvii. Siinä niinku ensimmäisen kanssa se oli vuosimalli muistaakseni 73 911 Carrera ja se äänimaailma ja kaikki muu oli niinku huikeeta. Ja sit kun sä painoit sen tallan tiskiin, niin sitten perä laski alas ja muuta, niin ei siinä voinut mitään muuta kuin nauttia vaan housut jalassa. Mutta sitten mennään seuraavaan, niin siinä oli sitten tietysti välissä monia muita vehkeitä, mutta sitten 911 Porsche ja siellä Turbolook-versio ja ynnä muuta, mutta niihin niinku sisältyi aina se fiilisasia ja siis makee meininki ja sitä niinku en unohda koskaan. Se on aivan huikeeta. Ja sitten mitä tulee tähän niinku luotettavuuteen näissä niinku Turboluukeissa ja muissa, niin oli se, että niillähän nyt ei ajettu mitään niin kuin älyttömiä määriä, mutta sitten tuli 911 kabrioletti, millä niin kuin ajettiin jo paljon niin käsittämätön laite. Ei mitään vikaa. Siis aivan niin kuin todellakin niin kuin huippulaite. Aivan mahtava vekoti. Ei niin voi muuta sanoa. Että se on niinku hieno kokea tää niinku, kun tää koko niinku tää polttomoottori autojen kuvio ja harrastuskuvio ja muuta semmoista niin ja siinä mentiin suoraan sitten tonne Boxsteriin sitten Porsche Boxsteriin, mikä oli aika vajaatehoinen laite, mutta siinähän niinku oli oikeasti semmoista niinku, että jos haluaa niinku fiilistelyauton, mikä toimii hemmetin hyvin, missä niinku äänimaailma on kaunis, upea ja muuta. Ja se fiilis, ennen kaikkea se fiilis. Niin tämän auton kanssa ei ollut mitään vikaa. Ei minkään näköistä teknistä vikaa. Niin voi sanoa sillä tavalla, että ensin niin kuin, nyt isolla kirjaimilla tähän, tai en mä varmaan sitä leikkaa muuta kuin, mutta Porsche. Joo, kyllä. Se on siinä, että silloin kun tää nimi tulee ja kyseessä on Boxsteri tai 911 niistä eri versioista, kaikista maailman versioista, niin voi sanoa, että aika mahtavat tunnelmat tulee kyllä. Ja innolla odotan sitä sähköistä Boxsteria, mikä varmasti tai toivottavasti tulee olemaan pihalla joku päivä. Mutta mennään itse asiaan, eli sähköautoiluun. Yleisesti on niinku semmonen, että meillä niinku on täällä niinku sähköautoilu ja sitten niin sanottu bensalenkkari, se oli. Vai mikä tää nyt oli tää maininta ja sähkövatkai-tyypit ja muuta. Ja siellä on vielä paljon pahempaakin, mutta niistä ei voi sanoa, koska varmaan täälläkin joku pannit tulee sitten, mutta
niin sähköautoilukokemuksia ja muuta, niin minun mielestä niin kun, jos ihminen on ajanut 1 000 000 tai 2 tai 3 tai 4 miljoonaa elämässään autoilla, ja siihen on kuulunut niin kuin aika lailla koko niin kuin tää autoiluhistoria, vähän niin kuin parempaakin autoa, niin ehkä niin kuin on pikkasen niin kuin hyvä kertoa se, että miltä nytten tuntuu, kun sähköautolla Hyundai Ioniq 5, 4-vetosella, 2-moottorisella on ajettu se vähän vajaa 250 000 kilometriä. Ja sitä aikaisemmin sitten myös sähköautolla Hyundai Konalla, mikä muuten kuoli siinä, kun se ajettiin niin kuin peuraa päin sitten kohtuu vauhdilla ja 150 tonnia oli mittarissa. Mutta tällä autolla nyt on ajettu 250 tonnia. Mutta siinä, että mikä tässä niinku hommassa on asian ydin, niin tietenkin, että mä muistan sen 90-luvulla sen, että olin 89-luvun vaihteessa ja sen jälkeen tietysti, mutta olin yrittäjä kuitenkin ja sitten tuli tää matkapuhelimet ja ensimmäinen matkapuhelin oli niitä Mopira sitten tiiliskiviä ja sitten siitä vähän pienempää, niin muistan sitä niin kuin käsittämätöntä vastustusta siinä, että ei jumalauta, että lankapuhelin on se, millä soitetaan ja sitten se akku ei kestä mitään, mutta se oli totta kyllä, eli se akku ei kestänyt oikein mitään. Ja sitten hinta on hirveä. No muistan senkin, koska se oli, oliko se Jumalan kautta 30 000 markkaa silloin se hinta ja kyllä se otti koville, että ei sitä kauhean monet kyllä mennyt tosta vaan kaupasta ostaa maitoa. Ja sitten kun mentiin pienempään puhelimeen, niin ihan sama homma. Mutta kuinka kävikään? Niin, ne kaikki vinkujat siellä, mitkä soitteli lankapuhelimella, hei Markku ja terve täällä Pena ja muuta semmoista ja läpisi siellä monta tuntia, niin kuinka siinä oikeasti kävikään, että kyllä tämä siirtymä on semmoinen, että kyllähän me siirryttiin sieltä hevosistakin autoon ja lankapuhelimesta kännykkään ja kyllähän siellä oli sota käynnissä, että ei helvetti, että ootko sä niin tyhmä? No, kieltämättä olin tosi tyhmä. Elikkä silloinhan kun puhelimet vaihdettiin, niin silloin kannattiko siitä maksaa 30 tonnia markoissa? No, oikeasti kun ruvetaan laskemaan sitä hommaa, niin todennäköisesti ei. Mutta toisaalta olit saavutettavissa ja kun olet yrittäjä, niin voiko sitä oikein lukemaa tietää? No ei tietenkään voi tietää. Että ehkä se voi olla, että se oli kannattava tai sitten ei todellakaan, mutta jos nyt heitetään kännykkä niin kuin heitetään tuosta jorpakkoa ja ollaan bisneksessä ja tehdään liiketoimintaa, niin voi sanoa sitten näkemiin myös tuloillekin, että näin kylmää se vaan on, että saavutettavuus on tänä päivänä se aika tärkeä asia niin kuin omalla alallakin, niin tietenkin se on aika tärkeää, että jos asiakas haluaa kysyä jotain, niin sitten tämä yrittäjä
tai sen henkilökunta on saavutettavissa. Tässä on aika tärkeä pointti. Mutta mennään tähän sähköautoiluun ja mikä niin kuin tässä nyt oikeasti on se kulmakivet tässä sähköautoilussa? Että miksi tämmöinen niin kuin hemmetin kova harrastaja ja mikä on niin kuin tykännyt autoista ja urheiluautoista ja muuta, niin miksi ihmeessä se retkahtaa siihen? Että onko se niin kuin saanut kovan kolauksen päähänsä vai onko sille niin kuin syötetty huumeita tai piikitetty vai mikä siinä on, kun tämä käännös on tapahtunut? Että onko tämä niinku semmoinen niinku uskonlahko asia vai mikä muu tahansa? Niin mä kyllä niinku voin niinku perustella tästä niinku omalta kohdaltani ja tietenkin jokainen voi perustella sinne osioon sitä, mutta tästä niinku semmoiset asiat, mitä mä en kiistä, eli jos sulla on niinku harrasteauto, niin totta kai se on kyllä niin makeeta kuin voi olla. Ja jos ei sulla ole varaa sähköautoon, sehän on täysin ymmärrettävä asia. Eikä tää ole mikään niinku maailmanlopun meininki. Niin tässä niinku on semmoset kuviot tai sitten jos tykkäät bensan tuoksusta tai tykkäät tulvanvaihdoista tai pakkoputkenvaihdosta tai muuta semmoista, niin se on ihan ok ja muuta semmoista. Ja sitten tietysti se yksi tärkeä asia, mitä itsekin niinku, on aikoinaan harrastanut, eli näiden romujen ja paskojen korjausta. Eli siitä on paljon hyötyä. Sitten kun sä räpäät näitä laitteita ja sulla on sormet rasvassa ja paskassa ja muuta semmoista, niin kyllä siitä on hyötyä. Meidän sitten sä et niinku heti mene paniikkiin, että jos jotain täytyy niinku tehdä ja silloin on hyvä homma. Mutta mennään tähän sähköautoiluun. Okei, 250 tonnia ajettu. Vaihdettu sumea takakamera, mikä ei ollut rikki, mutta se on vaihdettu jossain 180-200 tonnin kohdilla. Niin tää nyt meni tietenkin Hyundain takuuseen ja siitä ei koitunut minkäännäköistä vaivaa, paitsi se, että piti viedä se auto korjaamolle. Ja siis kamerahan toimi, mutta se oli vähän sumea kuva ja se vaihdettiin takuuseen. No toinen oli tää käsittämätön juttu, eli nappi. Eli nappi, millä säädetään ristiselän tukea ja tämä pieni 2 eurosen kokoinen niin muovinen härpäke, niin hyi Hyundai. Kyllä oli paha juttu. Varmaan maksaa muutama euron, mutta se annetaan anteeksi kuitenkin. Mutta siinä se 250 tonnia. Edellinen video käsitteli sitä, että jarrupalat vaihdoin ja siellä oli hyviä kommentteja ja vastasin niihin ja käykää ihmeessä katsomassa, mutta niin vähän vajaa 250 tonnia ajettu ja ensimmäiset jarrupalat vaihtoon. Sähköauto piti kuluttaa jarrupaloja ja renkaita. Mutta renkaatkin on vielä niin kuin alkuperäiset renkaat. Paistopäivän katoin, että se oli auto 2022 ja paistopäivä oli 2021. Mihin ne sitten kuluu? No okei. Mutta niin tietysti talvirenkaita on melkein 2 sarjaa mennyt, että annetaan nyt. Tää on varmaan hyvää semmoista keskiarvoa kai sitten. Mutta mitä niinku tää niinku kustannusasiat, mitkä niinku mun mielestä niinku aika tärkeitä. Mä en ostais missään nimessä sähköautoa pihalle näyttelykappaleeksi sillä tavalla, että se ei vaan nyt sattuu olemaan pihalla ja muuta. Koska arvonlasku on kuitenkin kovempaa kuin
näissä polttomoottoriautoissa nytten. On hyvin järkevää, jos sähköautoa miettii, niin silloin kannattaa katsoa muutama asia ja yksi asia on tietenkin se, että ajaako minkä verran. Jos ajaa sen muutama tonnin vuodessa, niin sähköauto on full idioottimainen ratkaisu. Nyt tuli muuten Lontoon kieltä. Oon tarttunut näköjään tää. Mä inhoon sitä, me ollaan Suomessa. Mutta kuitenkin niin autolla pitää niinku ajaa, niin sillä saat sitten sen niinku sähköauton hyödyn. Sitten toinen asia on tietenkin se, että on se kotilatausmahdollisuus. Hei näkemiin, jos sä ostat sähköauton ja sitten sä käyt lataamassa siellä APC-asemalla sen aina, niin voin sanoa sitä, että ei siinä niinku hirveästi semmoista niinku järjehäivää kyllä ole oikeesti. Että ainakaan silloin, jos sä perustelet sitä sähköauton ostoa niin kuin käyttökustannuksilta, niin siinä ei ole järkeä. Anteeksi vaan kauheasti, sorkke. Mutta sitten niin kuin yksi asia on se, että mukavuus. Mun mielestä niin kuin on aika makeeta se, että kun mulla on ollut aika hyviä autoja ja muun muassa se S-sarjan Mersu AMG-versio V8 tuplaturbolla, niin aivan huippulaite. Se on niinku autojen kuningas ja muuta, mutta silloin kun se toimii. Mutta sitten kun tuli se pakkanen, niin jostain käsittämättömästä syystä, niin auto lepäsi 3 viikkoa kotona ja ei niinku herännyt millään. Ja minä en ollut se ainoa, kuka yritti herätellä sitä. Eli siinä niinku loppui vähän se semmonen juttu, että onpa tää nyt niin helppoa, kun painat vaan kaukosäätimestä, niin auto lämpee ja muuta semmoista. Ja sitten tietenkin muutenkin nämä Webasto ynnä muuta kokemukset, niin voi sanoa, että juuri silloin kun sä tarvit niitä polttoainekäyttöisiä lämmittimiä, niin silloin ne ei toimi. Ja jos joku tulee väittämään sitä, että kyllä mulla vaan toimii. Mutta jos sä ajat niinku 70-60 tonnia vuodessa tai jopa enemmän, niin ja sitten tuleekin ne talvipakkaset ja sulla on ollut monta autoa eri tyypin, on Webastoa ja mitä Poweria ja no ei Poweria, mutta Volvo-järjestelmää ja muuta semmoista tässä niinku historiassa, niin joka kerta ongelmia. Aina ongelmia sitten, kun se kova pakkanen tulee. Mutta miten on sähköautossa käynyt? Ei yhtään ongelmaa. 250 tonnia lasissa. Jos haluat laittaa automaattisesti lämpeämään, niin se lämmittää automaattisesti. Jos haluat laittaa kännykällä käyntiin, niin se on siinä. Ja mikä niinku tässä vielä on se huippujuttu? Ainakin tämä sähköauto ja varmaan moni muukin, niin lämpee muutamassa minuutissa. Siinä ei niinku tarvii niinku yhtään niinku leikitellä, että
että ok, että nyt on kylmä ja muuta, että nyt täytyy lähteä, niin se on itse asiassa nautinto. Siis nautinto, sanotaan näin. Niin tässä niinku kuviot. No mitä sitten mennään niinku oikeasti tänne niinku kustannuspuolelle. Mitä se niinku tarkoittaa? Sähköautojen arvohan piti laskea tosi paljon ja se tosiaan se on niinku totta ja niin se laskee hirvittävästi määrätyllä autoilla. Ja se johtuu tietenkin siitä, että ihan sama homma kuin kännyköissä oli aikoinaan silloin 90-luvulla, eli silloin kun tulee se ykkösmalli, ensimmäinen aalto, niin ne on helvetin kalliita. Suorituskyky eli akku on heikko ja ei siellä niinku puhuttu. Mä muistan sen Mobira, mikä tiiliskivi se nyt olikaan, mutta ei se nyt varmaan hirveän montaa minuuttia puhuttu, mutta ja sitten puheluhintakin oli varmaan joku ihan tollokuto, mutta se siitä, mutta sähköautossa ihan sama juttu, että kyllä siellä niinku kävi pyöre siellä arvoa alenemassa ja se on ymmärrettävää kyllä. Se ensimmäiset sarjat, mitä monelta valmistajalta tuli, niin kyllä se, niinku, se niin sanottu range oli kyllä luokaton, eli niin kyllä se niinku pahimmillaan tarkoitti sitä, että kun otat sen sähköauton ja sitten lähdet ajelemaan ja sitten 70 kilometriä ja sitten se oli siinä se paketti, mutta tilanne on kyllä nyt hyvin erilainen, että ei tarvitse sitä jännittää ja ennen kaikkea se, että tietysti ihmisten pitäisi valita sitä sähköautoa tietenkin sen mukaan, että mitkä on ajot. Jos sä valitset sähköauton sen takia, että pääset Helsingistä Lappiin kerran vuodessa, puhumattakaan yleensä varmaan ihmiset käy Lapissa kerran 5 vuodessa, niin jos sä sen perusteella valitset auton, että kun se ei pääse sinne Lappiin yhdellä vedolla, niin mä voin sanoa siitä, että mä kunnioitan sua, että jos yhdellä rakolla meet sinne Lappiin, niin ei voi muuta sanoa, kun itellä on kyllä ainakin niin heikko tää, eli ei ole niin sanottu seurapiirirakko, eli joskus joutuu aina välillä pysähtymään ja muuta semmoista. Mutta mennään oikeasti näihin järkeviinkin asioihin. Nythän on läpätetty varmaan pitkä aikaa, niin 250 tonnia kun autolla ajettu ja mietitään kustannusasioita. Eli jos on oikeasti välillä ajellekin näillä autoilla, etkä pidä pihakoristeena, niin 250 tonnia, jos mä olisin ajanut sillä viimeisimmällä polttomoottoriautolla 7 litran kulutuksella mietitään sitä, että jos bensahinta olisi vaikka joku 1,7 euroa, niin mitäs me siihen päästään oikein? No joo, elikkä aika huikea siihen lukemiin kyllä siinä, että elikkä siinä sanotaan 250 tonnia niin kuin tällä 7 litran kulutuksella, niin mentäisiin siihen 30 000 euroon. No nyt joku varmaan siellä kyllä varmaan saa laskea ja muuta, niin miten se oikeasti menee, mutta luultavasti suunnilleen sitä luokkaa. No joo, mutta jos on niinku 30 000 euroa olisin niinku pulittanut siellä polttoaineessa
Nyt kun mietitään tätä, että paljonko on tässä niin tämä liikkumisen kulut ollut, niin ensiarvoisen tärkeää tietenkin on se, että kotona voi ladata. No, mulla on se hyvä asia, että mulla on aurinkovoimala täällä kotona ja sitten on vielä kotiakku perässä. Joku tietysti miettii kustannuksia taas kerran, että ok, sä ostit 15 tonnin kotiakku ja aurinkopaneelijärjestelmä ja nyt te lässytät halvasta sähköstä, mutta mä voin sanoa sen, että kannattaa katsoa niitä edellisiä videoita, niin tajuu vähän tästä asiasta jotain. Eli tätäkään niin kuin kotiakkujärjestelmää ei ole ostettu auton takia, vaan kiinteistön takia ja kodin takia, että säästetään sähköä. Juu, tää on justiin näin. Että kannattaa katsoa niitä. Joo, niin tosiaan, että jos mä olisin polttomoottoriautolla ajellut nämä ajot, mitkä suurin osa on varmaan 99% on työajoa, niin kyllä se hinta on hirveä. 30 tonnia. 3,5 vuotta 30 tonnia. Ja se on muuten fakta. Ja sitten mitä tää on maksanut tää sähköautoilu, niin mä sanon suoraan se, että kun mä kattelin noita pahimpia kaupallisia sähkölaskuja, niin nehän sijoittuu vaan talviaikaan hyvin paljon. Ja, niin mä heittäisin tämmöisen 3,5 vuoden lukemaan, että 3,5 tonnia kaiken kaikkiaan, ja siinä on ylimitoitusta enemmän kuin laki sallii. Siis 3,500 euroa on mennyt 3,5 vuoden aikana sähköön tähän. Siinä on siis kaupalliset sähköt ja siinä on kotisähköt mukana, mitkä on otettu kaupalliselta toimijalta. No mitä se tarkoittaa? 26 500 euroa olisi mennyt siinä sitten bensalenkkari touhussa, ja niin minusta se on aika paljon. Et siinä voidaan ruveta vähän katsomaan sitä, että arvonlaskuja ynnä muuta, että mikä se on ollut, että siellähän parhaimmat tyypit hän on kertonut se, että arvonlasku on 10 tonnia vuodessa. No kyllä, se on täysin mahdollista, mutta tietenkin pitää muistaa se, että tämmöisiä että matematiikan tunnilla kannattaa olla myös mukana ja seurata vähän tilannetta. Minähän en muita oikein koulussa seurannut, mutta matematiikka nyt oli jollain tavalla aika hyvin hanskassa, jos sä ostat 50 tonnin auton ja sä ajat sillä 10 vuotta, niin jos sä hävit sillä joka vuosi 10 tonni, niin miten se menikään? Siis 50 tonnia maksaa auto ja sä hävit 10 tonnia joka vuosi ja 10 vuotta menee aikaa, niin olkaa nyt teräviä. Paljonko lopputulos on? Häh? Ei, aika hyvä juttu, mutta kuitenkin. Mutta näitä videoita tehdään kyllä ihan ykkösellä, eli ettei näitä ei jaksa käsikirjoittaa, mutta sitten kuitenkin jos katsotaan näitä muita kustannuksia, niin huollot, että Ioniq 5 vaatii huoltoa tietenkin, ja siellähän on joka toinen huolto about 200 euroa ja joka toinen huolto 600 euroa. Näillä on menty.
Okei, siellä on ollut pari ulkomaanreissua ja ne on Hyundaiilla huolettu nekin reissut. Eli ne on ollut vähän halvempia kyllä, että Suomessa riistetään huolella sikana. Mutta tällä tavalla niin tämä homma on mennyt. Eli sähköautoilusta voi sanoa sen, että helkutin hyvä kokemus. Ja sitten edellinen sähköautoilu vielä, eli tässä nyt on 400 tonnia vedetty yhteensä sähköautolla, niin ei voi muuta kuin kehua. Ja mie tiedän se, että sen kyllä harmittaa osaa kyllä. Se on niinku raskasta kestää, mutta koittakaa hyvät ihmiset sitten kestää siellä myös harrastajapuolella. Eli kyllä se niinku oikeasti se polttomoottorin niinku kuvio, niin se elää aina. Eli niitä harrastajia tulee olemaan. Mutta valitettavasti tämä niinku menee niin, että sähköautoilun jälkeen kun sä hyppäät johonkin 5 vuotta vanhaan, tai ei tarvi olla niinkään vanha, polttomoottoriauto, niin kyllä sä niinku sanot, että näkemiin, että tää ei ole mun juttu. Näin se vaan menee. Anteeksi vaan kauheasti. Juu, näin se vaan menee. Että silleesti. Ja vakuutukset on todellakin sähköautossa kalliita. No ei tosiaan oo. Okei, tän Ioniqin vakuutukset, katoin sitä, että se oli 1048 € ja tää turva nyt on kohtuu loistava siinä, että ei siinä nyt ole mitään niinku ihmeellistä. Mutta nythän on tärkeää se, että nyt on saatu sanottua se, mitä haluaa sanoa, ja nyt tämä yhteistörmäys näiden polttomoottori- ja sähköautoilijoiden kanssa on ohi. Eikö olekin? No ei todellakaan ole. Mä tiesin se. Ja täällähän on niinku porukkaa sitä, että ei ikinä maailmassa tule sähköautoa, niin kunnioitan sitä hommaa ja eikä kannattaa olla tässä pitää vaan tää idea sitten loppuun asti ja sitten ei jumala kautta, että kyllä se on hyvä niin ja täytyy sanoa, että kyllä se on niinku semmonen etenkin mistä mä tykkään tosi paljon, niin V8 pörinä ja Porsche Boxsterin soundit on kyllä mahtavia. Aivan mahtavia. Mutta jostain käsittämättömästä syystä niin tää Porschen Boxsterin niin äänimaailma on kyllä miellyttää ihan helkutin paljon. Että se on niin mahtavaa kyllä. Ja jatkossahan varmaan niin, että sitten